Iivo Niskanen, suuri suomalainen olympiasankari, tervetuloa takaisin kotimaahan. Mitkä on päälle myös tunnelmat? No hyvät tunnelmat, että kyllä tässä pitkä matka matkusteltu ja onnistuneet kisat takana, niin mikäs tässä. Ja näyttää olevan väkeäkin paikalla vastaanottamassa, niin hienot fiilikset. Miten meni lentomatka Pekingistä tänne Helsinki-Vantaalle? Loistavasti, saavuttiin jopa vähän etuajassa ja ei ollut mitään probleemia, joustavaa. Sä oot vahva kaveri varmasti, jaksat kantaa ton 3 mitalin painon. Miltä se nyt tuntuu näin jälkikäteen, kun on aika vähän mennyt eteenpäin siitä, niin joko se alkaa konkretisoitumaan, että mitä tuli tehtyä? No kyllä se siinä ehkä, kun tuli tieto, että siitä tosiaan on niinkin pitkä aika, kun viimeksi suomalainen on värisuoran olympialaista saavuttanut, niin eihän se ihan täysin itsestäänselvä tehtävä ole kellekään. Että kyllä vaatii onnistumista useampana päivänä ja ei sitä ajattele vielä niin isossa mittakaavassa, että kyllä tässä hetki menee, että ehkä mietitään sillä tasolla asioita. Se oli iso uutinen, kun kerroit, että jätät tuon 50 päätösmatkan väliin, niin oliko se vaikea päätös? Ei se ollut, kyllä tuossa pakkasessa iettyjen kisan jälkeen, niin parisprintin jälkeisenä aamuna tiesi, että ei saa millään tavalla sellaista valmistautumista 50, kun menestyminen sillä vaatisi. 15 kilometrin perinteinen alusta loppuu valtaosa ryöpytystä, niin kuvaile vähän sitä tunnetta, kun 4 vuotta valmistautuu ja kaikki menee niin nappiin kuin olla voi. Niin, ei sitä. Se on suoritus, on aina suoritus, on se sitten niin kuinka kova paikka tahansa, että siinä yleensä muut asiat unohtuu, että se on koko elämä on hiihdetty kilpaa, niin sinänsä se ei isosti poikkea muuta kuin tuota ehkä jonkunlaisena latauksena sitten toisenlaista kilpailusta. Sulla nyt matka jatkuu nopeasti jatkolennolla Kuopioon. Mitä meinaat puuhaalle, kun pääset kotiin? No, eikä ihan. Tuskin ainakaan mitalleita tulee juhlittua sitten, kun kotiin pääsee. Että kyllä tuossa niinku vähän aikaa hengähdystaukoa nyt tästä reissusta, niin se on tärkeintä. Kysyn vielä loppuun, että oliko joku tämmöinen kotimainen herkku, mitä ehkä kaipasit tuolla Kiinassa? Siellä oli vähän jotkut urputtanutkin ruoan tasosta ja muusta, niin tekeekö mieli suomalaista jotain tiettyä herkkua erityisesti? Joo, kyllähän tuossa laitetaan kalafilet pannulle ja syödään puhasta suomalaista kalaa. Et kyllä tuossa kaikenlaista tuli nähtyä tässä Kiinan aikana, mutta voi sanoa, että lentokoneenkin ruuat alkoi maistua jo erilaisilta. Että hyvää ruokaa ei sillä, mutta pitkä aika olla yhdessä ja samassa paikassa. Ja sauna päällä. Ilman muuta. Onnittelut. Kiitos.